Moikkeli, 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 moi. Mä ajattelin vähän esitellä teille meidän uutta asuntoa, joka on tässä McKayn keskustassa. Katsotaan paljon me saadaan aikaiseksi ilman, että tuuli meitä ihan maailman eniten häiriköi. Asunto on siis tällainen kuin Fusion Apartments. Ja tää on tosiaan ihan tässä keskustassa. Tässä on muutamia tämmösiä muita korkeita kerrostaloja ympärillä. Ja me asutaan tässä Fusion Apartmentsissa. Mikä tässä on parasta, niin tämän kävelyetäisyyden päästä ravintoloista ja Vinnieksestä ja muista paikoista. Ja silloin kun me muutettiin McKayhin, niin me asuttiin itse asiassa tossa talossa. Ja ympyrä sulkeutuu. Olemme tulossa takaisin juurilleen. Tänne tulee meidän posti. Mä en usko, että meille hirveästi enää postia tulee. Mä en ole osoitetta kauheasti antanut kellekään, koska me ollaan tässä enää niin vähän aikaa. Ja ylipäätään tänne, että se posti tulisi perille, niin se kestäisi niin kuin sen kuukauden päivät. Niin ehkä ei enää postia täällä päin. Tällä päästään sisälle Fusion Apartmentsiin. Tässä tiputtelen samalla romppeita taskusta. Tänne pimpatetaan. Näin. Ja mä ajattelen, että mä näytän teille vähän tästä ensiksi, että mitä täältä löytyy. Tässä on nimittäin meidän pieni pool-area. Tämä on kyllä aika minimaalinen. Ei varsinaisesti ehkä kolmen touhukkaan lapsen unelmia täytä. Tässä on niinku poreallas. Ja täällä itse uima-allas. No tää on aika pieni. Kyllä se nyt tietenkin kastautumiseen on ihan ok, mutta ei siinä varsinaisesti niinku uida hirveästi. Tässä on tällainen niinku hengailu area, mutta mä oikein tiedä, että hengaileeks tää niinku kukaan. Me ollaan tosiaan siis nuorinta väkeä tässä talossa, ei muita lapsiperheitä. Kaikki muut on silleen hyvin iäkkäitä, ajavat sähkömapoilla, tai siis semmoisen, miksi niitä kutsutaan, semmoisen sähköpyörätuolin näköisillä värkeillä. Ja meitä katsotaan vähän silleen, tai ehkä musta vaan tuntuu sille. Mene ja tiedä. Nyt ollaan täällä ihanan kalman kalpeassa sähkövalossa. Tää on siis tää rappukäytävä, mihin tullaan. Tuossa on alapuolella, tuosta vierestä pääsee ajaan semmoista luiskaa tonne autotalliin, missä meillä on kaksi autopaikkaa, mikä on ihan näppärää, koska tässä on vähän huonosti autopaikkoja tässä ihan keskustasta. Sitä en ihan varsinaisesti tiedä, että miten tää valaistus voi olla kerta kaikkiaan näin kökkö täällä. Eikö vähän voisi ehkä panostaa? Tämmöiset valkoiset valot, joiden niin kuin valossa ei näe yhtään mitään. Meillä on asunnossa sama. Menemme hissiin. Hississä pitää taas pimpauttaa. Ja viidenteen kerrokseen. Tätä mä tässä vähän kattelin, että tässä lukee, niin kuin, että nämä hoitaa itse tämän niin kuin huoltotyöt. Ja että please ring your agent landlord if it's not a bodycorp matter. Siis niinku, se on ruumisasia. Ehkä se on vitsi. Täytyykö australialainen vitsi, että jos se ei ole hengenhätä. Että ehkä tässä on meidän kotia vai? Tervetuloa meille. Tässä on siis eteinen ja meidän epämääräinen kenkien kasa. Sitten mikä huvittavinta, niin meidän ilmastointilaitteella on oma tällainen parveke-asia täällä, koska se puhaltaa siis kuumaa ilmaa ulos. Ja tässä parvekkeella ei voi olla, koska siellä on niin kuuma. Eli tää on niin sanottu hukkatilaa. Sitten siellä on uimaleluja. Näin. Mutta tässä on tää niin kuin meidän apartmentti täällä. Tää on siis kalustettu, eli suurin osa huonekaluista kuuluu tänne, mutta me ollaan tuontu jotain mukana, niin kuin tämmöisiä pieniä juttuja, niin kuin naulakkoja. Tuolla ei ole liian vähän ja sitten on vähän leluja tuolla ja semmoista. Tämä on tämmöinen ihme hämärä lelunurkka, kun täällä on lastenhuoneet on niin pimeät, että ei se oikein voi olla. Anyway, täällä on tällainen vaaleanruskea vauvan kakan värinen sohva. Toisin sanoen, en missään nimessä itse olisi tätä valinnut, mutta kyllähän se asiansa hoitaa tuossa televisioon edessä.
edellinen asukas oli ihan hirveän näppärästi niin muuttanut täältä pois ja oli hankkinut tänne siis itselleen myös huonekaluja. Niin tässä alla oli sellainen iso lipasto, mutta ne pakkas sen kuulkaa mukaan sitten. Niin kuin, en tiedä oliko se vahingossa vai tahallaan mielenosoituksena, mutta he pakkas siis tämän asunnon tänne kuuluvan lipaston mukaansa. Ja nyt jotkut, mä en tiedä mitkä sivupöydät tuolla nyt sitten on nostettu tuohon meille hoitamaan televisiopöydän virkaa. Se ja sama. Sitten siellä on tietenkin hengenpitimiksi pleikkari. Kaikki vanhemmat ymmärtävät. Tässä on sitten niin kuin meidän keittiönpöytä, joka ei siis myöskään ole keittiönpöytä, vaan itse asiassa terassikaluste. Mutta edelliset asukkaat pakkasivat myös keittiönpöydän ja kaikki tuolit messi. Eli ne lähti sitten niiden mukana konttiin sinne niistä tulevaa kotimaahan. Että ehkä se oli semmoinen vieminen niin kuin fingerin näyttö, että jos oli vähän hinkkausta vanhempien asukkaiden kanssa tai jotain, niin he jätti meille sitten niin kuin tänne vaan nämä huonekalut, nämä mitkä nämä parvekehuonekalut. No, 2 kuukautta, ihan se ja sama. Kyllä näissä parvekehuonekaluissakin ihan mielellään istuskelee aamupalalla. Nämä on meidän tuolta edellisestä asunnosta. Me ostettiin nämä yhdessä semmoisesta kaupan poistoerästä ja nämä on ihan sysipaskoja tuolla. Ja koska nämä niin kuin repee täältä, niin me jätetään ne tänne sitten joka tapauksessa. Niitä on pari. Käydään kohta tuolla parvekkeella, koska parastahan tässä koko kodissa on tietenkin nämä maisemat. Mutta käydään siellä kohta. Mä esittelen tämän asunnon nyt tästä pääpiirteettään muuta. Tässä on meidän keittiö. Kauhean kiva, tommonen niinkö vaalean keltainen, vähän niinku teet semmonen röökin kellastaman keltainen keittiö. Ei ole onneksi röökin kellastama, mutta en siis missään nimessä valitsisi itse tällaisen väristä. Varsinkin kauhean kiva tommosen vihreän lasin kanssa tommonen röökin keltainen keittiö ja sitten vähän vihertävä lasi. Se on hieno. Sitten ylipäätään näistä keittiöhässäköistä, että täällä on myös tuossa toisessa lavuaarissa sellainen, niin kuin, mikä amerikkalaisissa elokuvissa on sellainen, mihin laitetaan, niin kuin voi ruokaa tiputtaa ja painaa semmoisesta napista ja sitten ne menee siellä sellainen sirkkelissä, mutta se ei toimi. Sitten tässä on uuni ja mikro. Ja sen, minkä olemme havainneet armaan aviomieheni kanssa, on, että tämän jääkaapinhan siis pitäisi olla tuossa kohtaa. Se on kaikkein loogisin paikka sille, kun tuossa tekee ruokaa ja muuta. Sitten se myös niin kuin aukeisi oikein päin, mutta hän on nyt siinä. Ei, sieluamme ei mikään tällainen heilauta. Tämä on väliaikaista. Väliaikaista kaikki on vaan. Ja tietenkään ei ole mitään niin kuin, noita astiakaappeja. Australialaiset eivät tunne astiakaappi-nimisiä asioita. Eli kaikki pitää aina kuivata sitten, kun laittaa kaappi. Tiskikone, joka sijaitsee tuossa kohtaa alhaalla, on niin sysipaska, etten ole ennen niin sysipaskaa tiskikonetta tavannut. Se ei siis pese astioita. Se ei ole siis astian pesukone, se on astian huljutuskone. Täältä tänne päin, kun tipsutellaan, päästään lasten huoneisiin. Tässä on kodinhoitohuone. Täällä on mun vanhimman tyttären huone. Taas tää lamppu, kattokaa. En voi käsittää. Tämän valossa, kelmiässä valossa pitäisi sitten täällä asustella. Ei muita huonekaluja kuin sänky. Vähän leimiä. Osa kamppeista hänellä on tosiaan muovilaatikoissa tuolla, että on vähän jotain puuhastelemista. Tästä pääsee sille samaiselle parvekkeelle, missä toi ilmastointilaite hurruttaa. Tämä on aika tällainen semi-ankee. Ei ihme, että välillä vähän lapset on sillä lailla, että moikka moi, että mentäisikö jo kotiin. Tässä on 2 pienemmän lapsen huone. Tämä on meidän sängyt, mitkä me tuotiin tänne, koska täällä ei ollut siis tarpeeksi sänkyjä. Joten me tuotiin nämä ja ajateltiin, että me ostetaan sitten meidän lapsille niin kuin, runkopatjat Suomeen, kun muutetaan, niin saadaan niille uudet sängyt. Sitten tämä ikkuna. Tämä on siis ikkuna, jonka edessä on tällainen ilmeisesti auringon suoja, härpäke, mikä ikinä onkaan, en osaa sanoa, mutta sehän ei siis päästä yhtään valoa tänne huoneeseen. Ja täällä myös pimpeli pompeli, tämä kattovalo, joka ei valaise mitään. Jee. Mutta
ollaan lasten kanssa nyt sitten tavallaan päädytty siihen ratkaisuun, että tämä on heille sellainen paikka, missä käydään nukkumassa ja muuten sitten touhustellaan tuolla meidän muiden huoneiden puolella. Täällä on lasten kylpyhuone sitten kanssa ja vessa. Sitten ehkä mä näytän teille tästä nyt vähän tätä maisemaa, koska tämä on ehdottomasti tämä paras puoli koko asunnossa. Mä en mene tuonne hirveästi nyt ulos, koska kuten kukkasista huomaatte, siellä tuulee paljon. Tuolla näkyy Pioneer River, joka on siis Mäkkään aluetta halkova joki. Ja kumpikas siellä nyt näyttäisi olevan? Olisiko siellä kuulkaa nousuvesi? Taitaa olla nousuvesi. Se nousee aika paljon, siinä on siis tosi korkeat vaihtelut, niin se nousee nyt ja se on ihana turkoosivärinen sitten siinä, kun on korkeimmillaan. Ja sitten matalaksi muuttuessaan, niin se on ihan sillä että kaikki hiekat näkyy tuosta. Sitten täällä on tällaisia kasveja, jotka mä olen tuonut edellisestä asunnosta. Tai siis tuon kasvin olen tuonut edellisestä asunnosta. Nämä muut mä sitten ostin tänne, koska mikään asia ei mun mielestä tuo niin paljon jotenkin kotoisuutta kuin kasvit. Niin niitä nyt täällä niinku piisaa. Nämä on myös meidän edellisestä asunnosta, samoin kuin tuolla. Niin nämä on sellaisia, mitkä mä oon tuonut mukana, tai hankkinut nyt sitten tänne. Nämä itse asiassa, nämä kaksi heinäkasvia, niin nämä löytyi mun toissapäiväisellä iltalenkillä. Siinä luki Free Plants. Sitten mä otin ne niinku juurinen tällainen. Sitten ne oli juurinen nostettu siihen sivuun ja kannoin kotiin ja laitoin niille ruukut. Ja nyt ne tossa sitten survivailee. Toivottavasti pärjäävät hyvin, kun ne näyttää siltä, että ne siitä tokenee, että eivät liian kauan olleet ilman vettä. Matto on myös meidän. Täällähän ei siis yhtään mattoa ole. Mä en tiedä, eikö nämä australialaiset jotenkin osaa niin kuin matoilla sisustamista vai WhatsApp. Mutta tämä on siis meidän matto, joka jää tänne. Muuten me oltaisiin voitu ehkä ottaa se Suomeen, mutta tälle alueelle on kaatunut Coca-Cola-pullo ja se on ihan tahmainen ja mattoahan ei tietenkään voi pestä. Mitä sille? Sitten täällä keittiön vieressä, kuten huomaatte, on salahuone, joka on siis makuuhuone. Seuraava makuuhuone. Täällä on mun ja mun miehen makuuhuone. Sänky on lokaali, samoin kuin on yöpöydät. Ihan karmeet. Mutta whatever. Jaksaa, pystyy. Täälläkään ei tosiaan ollut mitään muuta kuin tämä tämmöinen onneton valoluikkaisu, josta ei niin oikeasti lähde mitään valoa. Niin mä kävin äkkiä Vinnieksellä ostamassa pari lamppua, koska tämä niin jotenkin ihan superahdistavaa olla sellaisessa niin tosi pimeässä Mordorissa. Tämä näyttää surullista. Mutta tämä on ihan tyypillinen siis australialainen ratkaisu, että tämmöinen ihan karmea puusänky, sitten siihen mätsäävät kivat yökkylipöydät. Ja tämä on sitten tosi freesi heidän mielestäsi. Ihan kauhean. Täälläkin on, kuten huomaatte, vähän kukkasi. Sitten mä ehkä vaan vilautan teille tätä roinamäärää täällä. Tuossa on mun työpiste. Eikö se ole aika professionaali? Munkin mielestä on. Sitten täällä on vaatehuone. Tänne näin olemme laittaneet vaatteet. Ja tuolla on nämä meidän matkalaukut, millä me nyt sitten mennään Suomeen. Tässä on mun vaatteet, millä mun pitää pärjää nyt tässä Australiassa ja Suomessa, kunnes meidän kontti tulee. Himppasen on pikkusen vähän lähtenyt noita vaatteita kotimaata sitten. Sitten mä halusin esitellä teille tämän erikoisuuden, mikä tässä on. Katsokaa. Tässä on kylpyhuone. Ja vessa. Tässä samassa yhteydessä. Nämä voi erottaa tällaisella oikein söpöisellä, haitarijutulla. Näin. Ja täällä on vettä tietenkin sen takia, kun mä laitan sinne ennen jäät illalla ja käyn kylmäkylössä. Mutta se mikä tässä on hauskaa, niin miettikää, kun toinen käy oikein mehevällä paskalla tuolla. Sitten kaikki täältä katsotaan. Ai, ihana nuh. Et sille, ei mitään äänieristystä, tämähän ei siis estä mitään ääniä, eikä estä mitään hajuja. Et en ihan vallan osaa sanoa, että kenen mielestä tämä on niinku hyvä ratkaisu.
Mä ymmärrän, että tämä on ihan hauska, tämä kylpyamme. Jee, istun tässä kylpyammeessa ja fiilaan tätä mahtavaa näkymää ja niin kuin saan kiksejä siitä. Mutta miksi tämä vessakin on täällä? En voi ymmärtää. Joo, olemme tehneet sopimuksen, että ehkä täällä ei käydä asioimassa isoja asioita, kun se on vähän nihkuli, niin kuin tuossa luet sisustuslehteen ennen nukkumaanmenoa ja sitten täällä niin kuin tapahtuu ydinräjähdys. Semmoinen sitten niin juttu. Siinä sitten näin. Vaihdan sen tuon veden muutaman päivän välein. En joka päivästä viitsi vaihtaa. Se on hirveä veden hukkaa ja se ei miksikään mene. Sitten tässä on asia, joka hieman aiheuttaa haasteita. Tässä on siis ihan mahtava Blue Lagoon vesipuisto. Jos te näkisitte, niin tuossa olisi semmoinen iso allas, noin tämmöinen kupera näin. Ja se olisi täynnä vettä ja siinä voisi polskutella ja se jatkuisi tännekin näin. Se on semmoinen niin kuin laguunin tyyppinen. No nyt se on korjauksessa. Siellä on joku vuoto ilmeisesti ollut, niin he sitä korjaavat sitten siinä parhaillaan. Ja se, mikä tässä on, niin mä oon yrittänyt tehdä aika monta ASMRää, ja he rupeaa siellä piikkaa, tai tekee jotain muuta vastaavaa. Ja se aiheuttaa silmitöntä raivoa suorastaan. Mut olen siis editoinut tuossa mun tosi ergonomisella työpisteellä näitä videoita sitten useamman kerran. Tuolla menee mun uusi lenkkirata, se menee tuolta, se on semmoinen kuin Blue Water Trail, se kiertää tuosta tuolla näkyy tuossa kohtaa, niin ostoskeskus tuolla kaukaisuudessa, se kiertää sen ostoskeskuksen ja tekee semmoisen lenkin tuolta. 15 kilsaa se on niin kuin pisimmillään, mutta mä nyt vaan semmoista 5-6 kilometriä on sitä tarponut. Ja tossa on tosiaan meidän ostoskeskus, Caneland Center, joka on isoin ostoskeskus, mikä täällä on. Eilen mun tyttäreni köpötteli tuolta ja meni itsekseen sinne ostoksille. Nyt kun me ollaan tässä kaupungin keskustassa, niin sellainenkin on mahdollista. Joo, tämmönen tämä asunto nyt sitten niin kuin olisi. Tämähän on tosi kiva ja tämä valoisuus on tässä ihanaa, niin kuin dikkaan kovasti. Että lämpimäksi tämä aina muuttuu, aurinko saapuu jossain vaiheessa tuolta noin tänne näin ja vähän killottaa tänne sisälle. Se paistaa onneksi sen verran zeniitistä, että ei ihan niin kuin kokonaan sisälle tuu, mutta lämmin täällä tulee kuitenkin, että ilmastointia saa huudattaa kyllä aika lailla. Se on nyt pois päältä, kun mä höpöttelen teille. Mut joo, tämmöttis, olisi tämä meidän asunto. Täällä hengaillaan nyt sitten reippaasti joulukuun loppuun ja sitten tullaan Suomeen. Toivottavasti viihdytte asuntoesittelyn parissa. Minä ja asunnon muut eläkeläiset kiitämme. Ei, minä en ole eläkeläinen. Ei, minä olen henkisesti teini ja ulkoisestikin semiteini. Niin minä ja muut asukkaat kiitämme. Ehkä mä yritän tässä vielä muutaman videon tehdä tänään, niin saadaan teille vähän puskuria. Jonkin verran tulee videoita vielä sieltä meidän vanhasta asunnosta, koska mulla on olemassa tuolla niin kuin videoita vähän jemmassa, kun mä en tiennyt kauanko kestää, että mä saan tämän normiarjen täällä pyörimään. Niin älkää ihmetelkö, sieltä tulee vanhoja niin kuin vanhan asunnon videoita ja uusia videoita sitten sekaisin. Kunnes jonain kauniina päivänä kaikki vanhan asunnon videot ovat hello. Palataan.